Me ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa on niin syytä rajoittaa hyvin nopeasti merkittävästi tämän taudin etenemistä. Tässä kriisissähän viestintä on nyt osa tämän kriisin niin kuin ihan sitä hoitoa, koska tuota mm. viestinnän kautta vaikutetaan ihmisten käyttäytymiseen. Mikä on strategia ja mitä eri vaihtoehtoja meillä on nyt tässä isossa taistelussa koronaepidemiaa vastaan? Meillä on nyt vieraana Aki SDPn kansanedustaja ja entinen HUSin toimitusjohtaja, tervetuloa. Joo, no, terve. Ja Atte Harjanne, vihreänen kansanedustaja, tervetuloa. Tervetuloa. Ja Aram ja Leevi täällä tuttuun tapaan hostaa massa. Eli mitä niin kuin eri strategioita tai vaihtoehtoja tässä nyt oikeastaan on pöydällä tai on nähty eri maissa, Aki? Miten vaikka tämä Suomen strategia suhtautuu niin kuin muiden maiden strategioihin? No jos nyt sanoisi näin, niin tämä on aika mainstreamia tämä Suomen strategia, että mennään sillä tavalla niin kuin turvallisesti. Eli useimmissa maissahan on vähän tämä sama strategia. Siinä on tämmöisiä ajallisia eroja ehkä tiettyjen toimenpiteiden suhteen ollut. Eli siis Ideahan on kokonaan se, että me tiedetään nyt, että tämä koronaepidemia on oikeasti varsinkin yli 80-vuotiaille, mutta myös 70-80-vuotiaille silloin, kun ne sairastuu siihen tartuntaan ja saa oireita, niin siinä on tämä kuolleisuus, puhutaan jopa tällä termillä tappavuus niin se on aika korkea, eli se on sitä 15 prosenttia siellä ikäluokassa yli 80, ja sitten se on semmoinen 7-8 prosenttia siinä 70-80 välissä. Ja tätähän on kuvattu myös tämmöisellä riskiluvulla, jotka on vaikeammin ymmärrettäviä, mutta se tarkoittaa sitä, että jos me 20-30-vuotiaan riskiä merkitään yhdellä, niin silloin se riski on 300-kertainen siellä 80-vuotiaalla. Ja sehän istuu näihin prosentteihin tietysti niin kuin sen kuuluukin ihan täysin. Eli, eli jos meillä tuhannesta yli 80-vuotiaista sairastuneesta, vaikkapa 150 menehtyy tähän, niin silloin meillä itse asiassa menehtyisi siellä 20-30-vuotiaiden joukossa 2001. että nämä on niin ne, ne suhteet. Ja kun tämä on tämmöinen sairaus, niin silloin tässä on otettu se strategia, että mitä vähemmän tämä tarttuu ihmisiin, eli mitä harvempi sairastuu tähän ja erityisesti mitä harvempi ihminen sairastuu, niin sen niin kuin parempi se lopputulos oli, eli sitä vähemmän me menetämme ihmiselämää. Ja toinen mikä tähän liittyy on tietenkin tämä terveydenhuollon kestokyky. Että jos tämä kaikki rymähtäisi kuukaudessa meidän niskaan, niin terveydenhuolto ei kestäisi tätä. Mutta jos me saadaan niin kuin hidastettua tätä, jolloin sitten niitä tartuntoja tulee ihmisille vähän hitaammassa tahdissa, niin sitten terveydenhuolto kestää tämän paremmin. Siis tämä on ollut se, Strategia, mutta sitten jos katsoo niin teoriassa ne kaksi vaihtoehtoista strategiaa, toinenhan oli se, että antaa tämän taudin tulla vaan. Ja tuota, niinhän ensin näytti, että niin britit ajattelee tästä, mutta hehän joutuu kuitenkin sitten hyvin nopeasti tekemään muutoksia. Ja juuri tänään Johnson on siellä ilmoittanut pääministeri kolmeksi viikoksi hyvin tiukat tämmöiset ulkonaliikkumisrajoitukset ja muut. ja sitten mun mielestä semmoinen hyvin fiksu strategia, josta mä oon oikeastaan varsin kiinnostunut, mutta on ollut vähän vaikea saada tietoa, on se, että eräissä maissa on testattu ihan hurjasti. Ja silloin ollaan lähdetty siihen, että kun testeissä löydetään niitä, joilla on tartunta, niin nämä voidaan eristää ja silloin muu väestö voi elää vapaammin ja sehän tarkoittaa samalla sitä, että talous voi pyöriä, ei tarvitse kaikkea sulkea. Eli mä käytin tänään eduskunnassa tietosti aika räväkkää ilmaisua, että tämähän on tämä meidän taktiikka ja muidenkin maiden käytännössä tämmöinen poltetun taktiikka. Et kun meillä on, jos nyt kutsutaan sitä virusta viholliseksi, niin meillä on vihollinen, johon meillä ei ole täsmäasetta. Siis täsmäasehan oli esimerkiksi vuonna 1985, kun Suomeen iski polioepidemia, niin me pystyttiin viidessä viikossa syöttämään 95 prosentille Suomen kansasta tämmöinen sokeripala, missä oli elävä poliovirus. Ja tuota, se oli aivan niin kuin massiivinen effort ihmiset seisoi pitkässä jonossa ja niille annettiin näitä sokeripaloja. Mutta nyt kun meillä ei ole tätä rokotetta ja sitten toinen täsmäase tai vähän sen suuntainen olisi tämmöinen massiivinen testaus, mutta tässä mä oon hurjasti kysellyt asiantuntijoilta tänään, tänään viimeksi, niin mun mielestä mulla on syntynyt sellainen käsitys, että se, että me ei, ei ole pysty testaamaan enemmän, vaikka me testataan tällä hetkellä käytännössä 1500-2000 viikkovauhdilla, eli Huskin ö, pystyy tempaseen päivittäisten testien määrään 50 lähelle tuhatta. Mutta se, niin kun, se pullonkaula tässä on se, että kun me ollaan Suomessa niin pedantteja ja niin kai pitääkin olla, niin jokaisessa siinä näytteenotossahan Pitää olla mielellään steriilitilaa ja sitten sulla on nämä täyssteriilit vaatteet, siis tämä niin sanottu avaruuspuku päällä. Sen takia, että tämähän on nielunäyte ja sitten jos se siinä kyökkii ja räkii se, jolta otetaan näyte, niin sehän lentää se erite vaatteiden päälle. Ja sitten sun pitäisi periaatteessa vaihtaa, sama tie se asuu. koska jos sä seuraavan ö, otat näytteen, joka onkin terve ihminen ja tartutat sitten näiden eritteiden kautta sille, ö, niin sittenhän tässä ollaan niinku mennyt ojasta allikkoon, eli Tämä on nyt se, minkä takia on massiivisesti kulunut näitä suojavaatteita tässä, ja se on niin kuin henkilötyönä hurjan työläs. Sen mä ymmärtänyt, että se analytiikkahan tulee sitten koneesta siellä, mm. kun on kuljetettu ensin ja tällä niin Tässä nämä niin kuin vaihtoehdot, vaihtoehdot on. Sori, nyt tuli pitkä puheenvuoro. Atte, hyvä jatka. <summe> Joo, siinä tuli kyllä erittäin, erittäin pitkä, pitkä pätkä akilta. Ehkä just summaten, niin kysehän on just siitä terveydenhuollon kapasiteetista ja tavallaan sen niin Epidemia-alun vastaanottamisesta siinä kestävästi, jossa silloin kyse on, on tavallaan, on just tästä rajoittamisesta. Minusta tässä pitää niin erotella, että kaikista voittavista strategioista, jos heti, jos taas pystytty niin kontaminoimaan, että tällaista niin hallitsematonta leviämistä ei olisi tapahtunut. No, se tapahtuu Hyvin vaikea tauti, jos on pitkä itämisaika, oreisi paljon. Tästä varmasti niin kuin, se on niin kuin varmaan niin kuin tietyllä tavalla pahin mahdollinen hallita. Niin, tota. Mutta sitten sit meillä on on niin kuin tämä vaihe, jossa kaikki tartunnan rajoittaminen on ikään kuin kotiin päin. Et itse asiassa riippumatta strategiasta, niin se taktiikka on tärkeä siinä kohtaa, että, että kaikki, se rajoittaminen on kotiinpäin, koska se lieventää sitä, se pitää sen tilanteen hallittavammana ja se lieventää sitä kuormaa sille, sille tota, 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 terveydenhuollolle. sitten onkin hyvä kysymys just se, että miten, miten niin kuin tämä, mikä se, mikä se niin loppupää tästä – tämä strategia on ja, tai, tai, mikä se tulee olemaan, niin siinä on just, just näin, että tavallaan ilman niinku testaustietoa on aika vaikea nähdä, että me tavallaan voidaan purkaa nyt rajoituksia aika nopeasti, niin joku sen tyyppinen malli varmaan sieltä täytyy löytää, missä me ikään kuin voidaan fiksusti, fiksusti purkaa. Sitten jos pureutuu tähän rajoittamispuoleen, niin siinä musta on niin on tietysti alueellinen komponentti, jossa nyt tänäänkin on ollut uutisissa paljon, että uusi Uusimaa, koska nämä tauditapaukset, on niinku hyvin korostetusti ollut Uudenmaan alueella, niin käsitellään omanaan. Ja sitten sen lisäksi ylipäänsä se, että, että tavallaan, äh, mitä mä nyt sanoisin, Siis eh, toki kaikki ne toimet, mitä me tehdään, niin niillä on hinta. Ja ei puhuta siis pelkästään vain euroista, vaan just siitä, että, nyt, et jo itse asiassa tällainen niin pandemian keskittyminen vaikuttaa terveydenhuollon kykyyn ottaa vaikka kiirettömiä asiakkaita ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten toisaalta se, kun meillä on ihmiset äh, himassa tekemässä tai pois sellaisista töistä, toki niin kriittiset toiminnot on turvattu, niin niilläkin on niin kuin alkaa kumuloitua erilaista niin kustannusta, joka ei ole siis tosiaan pelkästään euroa vaan puhutaan, puhutaan hyvinvoinnista, niin, niin se, se strategia on tavallaan myös näiden asioiden valitsemista, että mitkä rajoittamiskeinot nähdään vaikuttavina ja perusteltuina suhteessa sitten, että minkälainen tavallaan, mikä niiden niin kuin yhteiskunnallinen kunnalle hinta on. Ja tässä on tietysti sitten ollut ero, ero eri maissa jonkun verran, ja varmaan mä luulen, että että näitä tullaan niin kuin analysoimaan joskus perästä päin aika paljon. Ja siinä on varmaan aika paljon ihan semmoista. Mun käsitys on, että meillä ei ole kovin hyvää dataa siitä, että mitkä keinot puree niin kuin parha. tai siis on, on niin kuin hyviä, hyvä, hyvä, tavallaan hyviä lähtökohtia oletuksia, mitkä keinot puree. Totta kai, jos me suljetaan tai ohjataan ihmistä olemaan kotona, niin totta kai se niin kuin radikaalisti vähentää sitä vuorovaikutusta, mutta että suhteessa näihin kouluihin minkälaiset kielot, mitä vastaavaa. Et, et esimerkiksi Suomessa ulkoneliikkumiskielto tuntuisi minusta vähän hassulta, kun meillä on kuitenkin tavallaan ulkona paljon tilaa. Sitten joku miljoona kaupunki, missä ne ihmiset, kun ne menee ulos, niin ne on metri toisistaan taas, niin se on toisen tyyppinen ympäristö. On erilaisia kulttuureja, miten, miten läheiset, miten, minkälaiset perheyksiköt on, miten paljon ollaan fyysit ja tämmöisissä. Nämä kaikki vaikuttaa, niin tässä itse asiassa niin kuin, niin kuin tavallaan kerätään vauhdissa sitä dataa, että mitkä näistä toimista on oikeasti vaikuttavia ja sitten voi niin kuin arvioida sitä hyötyä ja hyötyä, haittaa. Mutta kun tässä on se aikaviive, niin ei voi niin kuin odottaa ja varmistaa, että näin tehdään, no se toimi tai tämä ei toiminut. Et sitä pitää vähän tehdä niin kuin epävarmuuden ikkunassa sen takia, koska meillä on kestää nähdä ne vaikutukset sit siellä niin kuin sairaanhoidon piirissä. Tämä olisi todella hienoa, kun voisi kaiket päivät vain niin seurata tätä maailman dataa, mutta kun tässä ollaan Atten kanssa molemmat nyt näissä niin kuin päätöksentekotöissäkin, niin ei voi ihan siihen kaikkea aikaa käyttää, mutta Sieltä Lombardian alueelta, missä nyt kuitenkin tuota on se niin kuin traagisin tilanne Italiassa, niin Lombardiahan on siis tietyllä tavalla se on 10 miljoonan Italiahan ei ole liittovaltio, mutta siis tämmöinen, alue, mutta sehän jakaantuu sitten pienempiin maakuntiin. Ja siellä on nyt tuota pystytty vertaamaan Bergamon ja Lodin maakuntia, ja niissä niin kun ensimmäiset neljä viikkoa tämä tarttuvuus tai tää taudin esiintyvyys nousi suunnilleen samaa tahtia, mutta sitten siellä Lodin alueella te, mentiin niin nopeammin tiukkoihin rajoittaistoimenpiteisiin, ja siinä vaiheessa se käyrän niin kulmakerroin muuttui ihan siis järkevämmäksi, paremmaksi kuin taas siellä Bergamossa, joka on se kaikkein pahin alue, niin se jatkoi pahasti ylöspäin. Ja, ja, sitten taas olen kuullut, mutta en ole tästä oikein lukenut mitään artikkelia, että Veneton alue, joka mainittiin siinä alkuvaiheessa yhtä pahana kuin Lombardia, niin siellä taas oli pystytty tällä niin kuin voimakkaammalla testaustaktiikalla tai strategialla etenemään. Eli, eli, tässä on näitä eri, eri keinoja ja, ja sitten vielä ihan tämmöinen, kun tässä puhuttiin, tiedän, että toi Atte on matemaattinen kaveri ja pystytään niin kuin järkevästi näistä asioista keskustelemaan, vaikka ei kaikkien kanssa aina pystykään, niin, tuota, niin tämä eksponentiaalinen kasvu, kun tämähän ensin näytti siltä, että tämä tuplautuu joka toinen päivä, eli tuota, silloinhan mennään lukusarjaa siis 2, 4, 8, 16, 32 ja tämä, tämä tuttu lukusarja, niin, niin tuota, nyt jos tämä olisi jatkunut ihan tämä tuplautuminen ja niin tuota sieltä maaliskuun alusta, jolloin me todella oli näitä 248, mm. siis tätä sarjaa, niin meillä olisi nyt, me oltaisiin siis luvussa vähän yli 8000. No sehän voi olla, että me ollaan. Siis jos nyt on kymmenenkertainen määrä oikeasti niihin niin testauksen mm. kautta saatuihin, mutta – Mä en usko, ja onko tämä sitten vain optimismia, että toinen huhtikuuta tällä samalla lukusarjalla meillä olisi 250 000 tartunnan saanutta, eli neljännes miljoona, niin mulla on semmoinen olo, ja tänään oli aamulla kuulemma joku twiitannutkin vähän optimistisesti, että olisiko sitten kuitenkin nyt tämä eksponentiaalinen niinku käydä pikkusen taittumassa, mutta siis ylöspäin tässä mennään ja kovaa vauhtia koko aika. Mihin tämä perustuu, tämä sun niinku ajatus, että, että se ei olisi eksponentiaalinen? No se siellä tuota, Kiinassakin rupesi näkymään niin, että olihan se sielläkin eksponentiaalinen nousu. Että kyllä nämä rajoittanut hyvä kun kysyit, eli mihin se perustuu, niin tuota, tietysti voidaan sanoa, että jo itsessään se käyrä tietysti siinä vaiheessa, koska se, siinähän ei kovin montaa päivää tarvita siitä 250 000-4 miljoonaan, 000 000. se on äkkiä niin laskettavissa, olisiko se joku toiset kahdeksan päivää, niin siinä vaiheessahan se ei enää saavuta uusia, niin kuin ihmisiä, kun siellä ihmisillä alkaa jo olla sitä, eli tavallaan se joukko alkaa olla kyllästetty tällä taudilla, no sitten joillekin tietysti kehittyy niin kuin luontainen immuniteetti, mutta sitten ennen kaikkea tietysti nämä rajoittamistoimenpiteet, et, et kyllä mä niin oletan, että kyllä siinä tapahtui niin kuin dramaattinen olosuuden muutos silloin tuota, torstain 12.3. jälkeen, kun meni illalla kaupungille perjantaina, tuota, mäkin tein tuota täällä tuota, niin Hesassa sitten tiistaina – mikä se on ollut tuota 15. päivän niin pitkän iltakävelyn ja, ja tuota niin, eiku, no joo, mutta jos 13. päivä oli perjantai, niin siis se on 17. päivä tiistaina, niin 9. ja 10. välillä, niin siis Helsingin keskustahan oli aivan hiljainen ja, ja tyhjä. Mutta se, mikä herätti huolta oli tietysti, että oli tietyissä kapakoissa paljon väkeä, varsinkin vielä viime lauantaina mm -hmm. tämä Lappitilanne, mutta, mutta tähän mä perustan, että nämä rajoitustoimenpiteet kuitenkin sitten on alkanut jo vaikuttaa. Niin, tuohon että se on just näin, että se, siinä missä se eksponentteinen kasvu on niin kuumottavaa ja se luo sitä niin kuin painetta tehdä ennakkoasioita, niin sit kuitenkin myös, jos me saadaan sitä tartuttavuutta alaspäin, ja mitä sel niin kaiken mukaan näillä toimilla on, sa on niin kuin jo saatu aika huomattavasti, kyllähän esimerkiksi omassa elämässä niin on niin aivan hurjasti pudonneet ja monella on, todella monella on mahdollisuudet niin mahdollisuudet suomalaisyhteiskunnassa rajata niitä paljon, niin pienikin muutos siinä, niin sitten taas kumuloituisi se eksponenttisessa kasvussa aika nopeasti tavallaan laskea sitä käyrää. Eli se, se toisaalta myös niin kuin, niin kuin toimii siinä suhteessa hyvin, että se on, se on sen tyyppinen niin mikä on toisaalta niin kuin helppo, tarttuu, kun meillä on siihen keinoja. On mielenkiintoista nähdä, että minkälaiseksi, näitä kuulostaa kylmältä ja puhutaan kuitenkin lopulta niin kuin ihmisten terveydestä hengistä, mutta kiinnostavaa nähdä, että miten hyvin nämä, nämä, nämä puree pure ja miten se, miten se kulma taittuu, mutta kyllä mä kans uskon, että nämä niin vahvat toimet, mitä täällä on tehty, niin varmasti näkyy ja kuten monessa asiassa, niin tässäkin on niin kuin, niin kuin, tavallaan ne ensimmäiset siinä vaiheessa, kun jengi skippaa ne massatapahtumat, joukkoliikennes harvenee ja tämmöiset asiat, jotka on itse aika niin kuin, helppo. Mä luulen, että ne on jo silloin 16 päivä eli tavallaan silloin, niin kuin, kun on niin kuin, jengi herännyt siihen, että on vakava asia, niin alkaa jo laskea. Ja sitten siihen päälle tulee niin kuin, tavallaan selkeät rajoitukset ja kovempia toimii koko ajan, niin se laskee, laskee, laskee. Sitten jossain vaiheessa tullaan siihen, siihen just kysymykseen siitä, että mikä se niin kuin, rajoittamistoimien vähän niin marginaalihyöty on suhteessa niin kustannuksia näin ja mistä se löytyy. Mutta tota, mutta et näin, niin mä kanssa luulen, että kyllä se niinku kulmakerroin sieltä kaiken ajan mukaan saatiin taitettua, että me sitä niinku worst casea tässä tietyllä tavalla e, nähdä, ellei jotain tosi outoa tapahtuisi. joo, mä, joo niin mä voin itse tuossa jatkaa. Mennään vaikka sitten tuohon sairaaloiden kuormitukseen, niin taisi olla toissa ilta, kun katselin noita tilastoja, niin laitoin, laitoin semmoisen twiitin, että siellä tuota, niin ensimmäinen maaliskuuta Tanskassa oli neljä tapausta ja meillä oli kolme ja tuota, no ne oli näitä siis labrassa varmennettuja. Ja sitten silloin muutama päivä sitten, niin kun Tanskassa oli kuollut 13 ja meillä oli kuollut yksi. Ja tuota, nyt sen verran sanon, että tämä saattaa olla niin kuin ihan, ihan, sattumaa ja päivien kysymys, mutta on niin kuin mielenkiintoista jälkeenpäin nähdä, että onko siinä ollut kuitenkin jotain, jotain, eroa. Ja nythän meillä tuota, semmoinen on tietysti aika objektiivinen mittari, että paljonko meillä on sairaalahoidossa potilaita, ja, ja tänään aamun lukuhan oli oli muistaakseni, että 50 ja tehohoidossa kolme, ja edelleen se kuolintapaus on ollut niin kuin yksi, yksi keisi, niin e, siinä mielessä tässä on, voisiko sanoa, toivon kipinää, että tämä ole nyt ihan semmoisessa hirveässä vauhdissa räjähtänyt semmoiseksi ihan niin kuin, niin kuin hirmuseksi Tämä tilanne. Onko niin, että jos katsotaan ää, globaalilla mittakaavalla, niin nämä Suomen rajoittamistoivet, että va, vaikka ne on siis tullut moniin muihin maihin verrattuna myöhemmin, niin jos tarkastellaan sitä epidemian ää, ikään kuin kasvua, niin siihen suhtautettuna Suomi on kuitenkin vielä kohtuu hyvässä ajassa sit onnistunut saamaan nämä rajoitukset päälle. Vai? No, no, mä oon itse ton juuri ihan no, noilla sanoilla suunnilleen sanonutkin, että tuota, mä yritin katsoa silloin, kun me oli se, että kun ne ensimmäiset rajoitukset tuli niin kuin lähinnä suosituksina ja se yli 500 ihmisten tilaisuukset down, niin se oli just se torstai silloin tuota 12.3., niin, niin vastaavia päätöksiä oli Tanskassa ja Norjassa tehty sen saman viikon alussa. Ja ne oli kuitenkin niin kuin viikkoa edellä sitten tässä tartunnan saaneiden määrässä, eli, eli mut, mut mun mielestä niin kuin Mä tulin sitten lopulta itse siihen johtopäätökseen, että tässä ei kannata nyt mitään prenikoita kellekään jakaa tai risuja kellekään, koska tuota, kaikki kuitenkin on itse asiassa sen kasvun alkuvaihetta, että on se sitten tapahtunut tiistaina tai torstaina tai perjantaina, niin me ollaan kuitenkin siinä niinku oikealla viikolla näiden toimenpiteiden kanssa. Miten sitten tämä siis testaustrategia, että Suomessakin ihan alkuun tiedettiin nämä niin taruntapolut, mutta sitten jossain vaiheessa tuli tämä, että ei enää testata ja nyt ilmeisesti taas olisi vähän, että niin lisätään testausta, niin oliko tämä tietoinen valinta, että niin siinä välissä, että vähän niin kuin lopetettiin se testaus, vai oliko se sitten ihan vain niin resurssipula, että ei vaan kapasiteetti riittänyt? Niin, mä en sinänsä niin kuin välttämättä osa, osa vastaa tätä tai tavalla THL tai vastaavien puolesta tässä, mutta musta niin tavallaan, että sä voit käyttää sitä testausta, ikään kuin tilannekuvan luomiseen, ja sitähän se tehdään nyt, ja sitten resurssit on, ja hoidon kohdentamiseen, ja sitten myös sen niinku oman terveydenhuollon porukan suojaamiseen ja tällaiseen. Ja siihen on tietty määrä resursseja, ja sitten se toinen käyttö on sitten niinku se testauksen, testaus, testauksen tuottaman tiedon käyttäminen siihen kun rajoituksen purkuun, jossa me ei vielä ole, ja sitten varmaan Puhutaan niin vähän eri mittakaavan että pitää miettiä näitä asioita, ehkä, ehkä sitten siinä kohtaa uusiksi, millä perusteella, kuinka paljon ja voiko just vähän mitä tuossa puhuttiin, niin teillä lievittää sitä, sitä testauksen tekemistä. näin, mutta siinä on niin kuin tavallaan, on yksi, yksi asia on katsoa testausmääriä, mutta sitten pitää myös miettiä, että mi mihin niillä testauksilla niin pyritään missäkin tilanteessa. Ja sitten ihan se, että en ole todellakaan niin kun... Kaikista yksityiskohdista tässä tietenkään selvillä, kun ei ole itse siinä niin kuin operatiivisella puolella kuitenkaan. Mutta jos nyt katsoo, että minulla on semmoinen ymmärrys, että Suomessa noin ö, nyt on se vajaa tuhat positiivista testiä ö, saatu, niin se tarkoittaa, että noin 10 prosenttia testatuista on ollut positiivisia. No se on varmaan sen ansiota, että on kuitenkin kohdennettu niitä testejä hmm. aika lailla niin sairaan tai oirehtivii ihmisiin. Jos me oltaisiin ihan niin umpiväestö testattu, niin me ei voisi olla niin, että meillä olisi niin kuin aina sadasta testatusta löytynyt yksi tai kaksi. Ja silloin niin kuin just tämä, mihin Atte viittasi, että se valtava työmäärä, mikä tehdään niiden niin kuin ikään kuin, negatiivisten vastausten eli terveyden löytymiseksi, jotka sitten kuitenkin seuraavalla viikolla taas on voinut saada sen sairauden. Niin tämä on vaikea tämä testausasia kaiken kaikkiaan tässä. Mutta mm -hmm. mä nyt vielä, jos on mahdollista viedä tätä keskustelua semmoiseen, että yksi entinen työkaveri tuolta lääketieteen maailmasta otti yhteyttä ja, ja vähän niin kuin siinä mielessä pohti, että hänen mielestä tässä on niin kuin jonkunnäköinen paniikki ja hysteria niin kuin olemassa. No mä en ole ihan samaa mieltä tai en ollenkaan samaa mieltä. Kyllähän tämä on vakavampi sairaus kuin perinteiset kausiinfluenssa, mutta sitten mä rupesin itse katsomaan näitä lukuja, siis kausiinfluenssasta, niin Suomessa ihan virallisesti viime vuonna ja edeltävänä vuonna kausiinfluenssa tuli kuolinsyyksi noin 450 ihmisellä. Ja tuota, Suomessahan kuolee 55 000 ihmistä vuodessa, eli se kuukausivariaatio on 4 000 alimmillaan ja 5 000 korkeimmillaan ja siihen väliin se, se menee. Ja sitten kun mä rupesin katsoa noita brittien lähteitä, siinä oli englannin väestö, siis 55 miljoonaa, niin tuota, heillä oli siinä viikkokuolleisuus, niin se vaihteli tuota niin, että se oli siellä elosyyskuussa 8000 viikossa niin sanotusti normaalisti, Paitsi jos oli oikein kuuma kesä ollut, niin siinä oli pientä nousua siitä johtuen, mutta sitten tuota, niin siellä tammikuussa niinä viikkoina se oli 13 000. Eli se oli 60 prosenttia se vaihtelu, kun meillä se on 20 prosenttia. Ja he laskivat, että heillä influenssa tai siihen liitännäiset sairaudet aiheuttaa vuodessa 30 000 kuolemaa Englannissa. No se on Englannin kaikista kuolleista, siis noin puolesta miljoonasta ihmisestä sitten, sitten 6 prosenttia. Eli, eli ihan niin kuin Attekin sanoi, että se joskus ehkä kylmää ihmisiä, kun puhutaan tämmöisistä asioista, mutta se jää sitten nähtäväksi, mikä on se ylikuolleisuus tässä. Mm. Eli monihan semmoinen, joka nyt sitten hyvin korkeassa iässä saa kuolinsyyksi tämän koronavirussairauden, olisi saattanut sen kyseisen vuoden aikana menehtyä johonkin muuhun sairauteen. Joka tapauksessa tässäkin valossa Italian luvut on tietysti hurjia, että kun puhuttiin siitä korkeimmasta vuorokaisiluvusta, joka oli yli 800 ja sitten vähän niin kuin iloittiin siitä, että se on nyt taittumassa, kun se olikin vain 6500, mm. joka oli sitä 800 edeltävä toiseksi korkein ollut, niin Italiassa 60 miljoonan väestöpohjassa, missä on korkea, siis ikärakenne on, on vähän iäkkäämpi Italiassa, niin vuodessa kuolee 600 000 ihmistä, eli keskimäärin päivässä 1600 1700 niin sanotusti niin kuin normaalisti, niin kyllähän siihen, jos tulee tämmöisiä 600 800, niin kyllähän se on niin kuin raju, raju lisäys siihen sitten. Joo, mitä te sanoisitte tai kommentoisitte tätä, että nyt kun äh, just lukee mediasta tämmöisiä asiantuntija-arvioita, niin, niin tuntuu siltä, että tässä eri maiden terveysviranomaiset ja asiantuntijat myös jossain määrin on saattanut olla eri linjoilla siitä, että, että kuinka, kuinka vakava tämä tilanne on ollut. Nyt no, tällä hetkellä varmaan se kuva on jossain määrin yhtenäistynyt ja tarkentunut, mutta ainakin vielä sanotaan, että pari sitten oli ehkä enemmän, enemmän siinä niin kuin hajontaa. Ää, niin miten tämä niin kuin on päätteille näyttäytynyt, että, että kuinka... Ää, et toki siis niin kun, tässä voisi sanoa, että kaikki päätöksenteko yleensä on enemmän tai vähemmän semmoinen, voisiko sanoa, niin kun, että toimitaan parhaan tiedon pohjalta, mm. onko tämä ollut niin kun, jotenkin vielä erityisen poikkeuksellinen tilanne siinä suhteessa, että et, et, et päätöksiä on joutunut tekemään tämmöisen niin epävarmuuden pohjalta? Tai miten, miten tavallaan te kommentoisitte tätä? No ehkä sillä ja yleisesti, niin onhan tämä niin ennen näkemätön tilanne, että tämä on niin kaik... kuin tässä on monta aspektia, tietysti jo itse tämä ilmiö, että meillä on pandemia tällä tasolla, jollaista varmaan ei ole, siis nähty vuosikymmeniin näin laajaa, laaja, toki niin pandemioita on ennenkin ollut, ja näin niin vaikuttavaa siis, siis niin kuin... niin, tota, niin... Se jo luo sen, ja sitten tavallaan just tämä, mistä on puhuttu, niin tämän niin kuin laajenemisen eksponentiaalisen luonteen luoma aikapaine vaikuttaa osaltaan. Ja sitten se, että tämä on niin kuin globaali ilmiö, niin meillä on hirveä määrä niin kuin dataa kaikkialta koko ajan, niin se yleinen keskustelu tämän ympäriltä on sellainen, missä on, on tavallaan aika niin kuin paljonkin tietoa, siinä voi olla aika paljon kohinaa, ja sitten täytyy niin kuin koittaa itse musta, niin kuin tavallaan nähdä se, se iso kuva, joka tässä minusta on esimerkiksi selkeytynyt koko ajan se, että, että riippumatta niistä niin kuin, ö, estimaateista, niin ollaan tilanteessa, niin liittyen vaikka siihen, että mikä se tarkka tappavuusprosentti on tai tehohoitoon prosentti, niin me ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa on niin syytä rajoittaa hyvin nopeasti merkittävästi tämän taudin etenemistä. Ja niin me nyt sitten tehdään, et, et tavallaan, että tavallaan se sen niin kuin, kaiken sen tiedon ohella kahlatessa, niin on tärkeää myös miettiä, että mitkä ne mahdolliset johtopäätökset on ja tehdä niitä robusteja päätöksiä sen puitteissa. Mutta tosiaan tässä on minusta ollut ihan hyvin nopea tavalla ajan, ajan ja, ja tavalla päätöksiä niiden seurausten viiveen ymmärtämistä muodostuu semmoinen aika niin niin todella vaikea päätöksentekoympäristö. Ja kyllä se sanotaan, se, ne niin kuin pienet tiedon muruset kuitenkin, mitä itsekin on päässyt, siis tarkoitan sillä että sitä, että kun sitä tietoa on niin valtavasti, mm. niin kuin Atte tuossa juuri sanoi, niin siellä on ollut todella semmoisia helmiä. Mä en edes ollut tiennyt, että on olemassa semmoiset niin diagrammit, missä tuota on selvitetty esimerkiksi Italiassa siis eri-ikäisten ihmisten keskinäisten vuorovaikutusta ja siis tätä sosiaalisten mm. kontaktien määrää, niin sehän on ihan erinäköinen kartta kuin mitä meillä on. Että meillä Suomessa näyttää siltä, Ihan niin kuin on kritisoitu, että meillä on vanhukset unohdettu ja 70 ja siitä ikääntyneemmät ihmiset seurustelee vaan toistensa sen ikäisten kanssa ja sitten lapset ja, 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 ja pikkulapset asuu sitten erillään, niin Italiassa juuri nämä tämmöiset niin kuin neljän sukupolven yhteiset perheet ja hyvin paljon tiiviimpi asuminen ja tietenkin se, että on 60 miljoonaa ihmistä maantieteellisesti pienemmällä alueella kuin mitä Suomi on, niin kaikki tämä on saattanut niin kuin myötä, myötä vaikuttaa sitten siellä mm -hmm. ja sitten varmasti on niin kuin eroja eri maiden terveydenhuoltojärjestelmien kanssa, että, että niin kuin mä viittasinkin, tämä on nyt ihan vain tämmöinen intuitiivinen ajatus, että Suomessa ollaan sitten niin joissakin asioissa hirveän pedantteja ja, ja sitten taas jossakin, ainakin nyt kun televisiosta katsoo, niin, niin näyttäytyy siltä, että ei kaikissa maissa nyt olla ihan niin, kuin, niin rajussa suojavarustuksessa kuin meillä Meillä ollaan oltu sitten, sitten tässä, joka on tietysti hyvä, mutta sitten se materiaalikulutus on taas valtaisa. No. Niin, tämä jännä miettii, että kun tämä tulee just tässä ajassa, että just tuo internet, että meillä nyt on sitä tietoa ihan valtavasti, mm. niin voisi lähtökohtaisesti ajatella, että kyllä se niin auttaa tämän niin ratkaisemiseen myös, koska me saadaan esimerkiksi Kiinasta, mitä siellä on tehty ja näin poispäin. Ja sitten toinen just tämä, että nykyisin niin yhä useampi asuu just yksi vaikka mikä sitten taas voi, voi just niinku helpottaa sitä torjuntaa, vaikka se voi olla muuten hyvä tai huono asia, mutta niinku tässä suhteessa, niin tota, et niinku tässä ajassa nimenomaan tämä kriisi on varmasti hyvin erilainen kuin vaikka niinku 20 vuotta sitten. Siis tämä on hyvin tärkeä tieto, että tämä että on todella, ja sitten just kun 20 vuotta sitten tässä Täytyy oikein itsekin muistella, ettei sano nyt väärin, mutta kun meillä oli siis nämä tämmöiset – aasialainen ja meillä oli hongkongilainen, siis näillä nimillä tuntui näitä tiettyjä epidemioita. Oliko se nyt nimenomaan se aasialainen, joka oli siis 5758 talvella, hmm. jolloin kolme kuukauden aikana – 1700 suomalaista kuoli, kuoli siihen, niin, tota, niin tässä valossa yhteiskunta on ollut niin erilainen. Jos mennään vielä kauemmas, niin, tota, niin, niin kun mä lähdin ihan katsomaan, niin – siis kansantautihan Suomessa ennen maailmansota, toista maailmansotaa oli tuberkuloosi. Niin meillä siis pienemmässä väestössä, neljän miljoonan väestössä, niin kahdeksan ihmistä oli vuosikuolleisuus tuberkuloosiin. Ja silloinhan meillä on ollut niin edellisen kerran niin spotta, eipo Kulvet ja tämmöisiä tuota kaikenlaisia mm. kylttejä, kylttejä, missä tuota pyrittiin rajoittamaan tätä eritteiden vaikutusta ihmiseen. Mutta nyt me ollaan niin kuin niin voisi sanoa sterilissä ja korkealle kehittyneessä yhteiskunnassa ja pyritään hoitamaan niin kuin jokainen potilas ikään katsomatta mahdollisimman tehokkaalla tavalla, tavalla. Siis eihän ole tänä päivänä mitään rajoitusta siinä, että tehdäänkö ihmiselle joku sydäntoimenpide vaikka 95-vuotiaana tai lonkkaa proteesi 92-vuotiaana, koska tuota, jos ihmisellä on siitä vielä kymmenen toimintakykyistä vuotta edessä ja sitten pärjää itsenäisesti ja muuta, niin me ollaan niin erilaisessa tilanteessa, että, että nythän tämä taas aiheuttaa sen, että, että, ikään kuin sille paradigmalle, millä meidän terveydenhuoltojärjestelmä, erityisesti erikoissairaanhoito toimii, niin tästähän tulee tosi kova haaste, koska me ollaan totuttu tekemään asiat niin viimeisen päälle – kaikille ihmisille ja, ja, yritetään tietenkin tässäkin tehdä, mutta mä yritin ja selvitinkin, että oliko se 2016 vai 2017 yhdeltä HUSin entiseltä työkaverilta, ja se oli keväällä 2016, niin olihan meillä HUSissa niin kova tilanne itse asiassa teho-osastolla silloin, kun oli silloinen kausi-influenssa, ja sitten siihen liittyy myös semmoinen niin kuin koko maahan liittynyt tilanne, että jostain syystä niin kuin erityisen vaikeita sydänpotilaita, muut sydänkeskukset lähetti tänne, oli näitä sydänpumppupotilaita ja muilla, niin, niin, tehohan ylikuormittui tosi pahasti, mutta siinä oli se tilanne, että siihen ei oltu niin kuin pystytty varautumaan. Nythän tietysti, kun tässä on kaksi kuukautta ikään kuin rakennettu ylös tätä systeemiä, niin edellytykset on toiset ja, ja, ja tuota, käytännössä Käytännössä niin kuin sen pitäisi toimia, että tätä kiireetöntä vähennetään, mutta kun tämä ei ole mikään semmoinen tuotantoprosessi kuin joku tavarantuotanto, että sä pistät vaan nyt eri tuotantolinjan päälle, vaan, vaan tuota se, että jos sä lopetat tekoniväten leikkaamisen ja kaihileikkaamisen ja jotain muuta, niin se ei ole niin kuin ihan heti käännettävissä sitten niin kuin koronainfektio potilaiden tehohoidoksi, mutta sitähän tuossa niin tehdään. Joo, mm. mutta onko, vielä jos palataan nyt tähän yleiseen strategiaan, niin onko nyt niin, että tällä hetkellä semmoinen vaihto, vaihtoehto, että jotenkin niin pyrittäisiin pysäyttämään tämä epidemia ihan kokonaan. Eli, eli, eli siis sillä tavalla, niin kun, että ajatellaan, että nyt tehtäisiin niin rajut toimet, että tämä ikään kuin pysähtyisi ja sitten tyyli vaikka niin katoaisi ja lähdet, niin palattaisi uudestaan siihen niin nollapisteeseen, että siihen niin kuin, että se, sitä ajatusta ei enää ole. Et nyt on kysymys siitä, just, että miten, miten vältetään tämän terveydenhuollon niin liiallinen kuormittuminen. Meneekö, meneekö näin? Näin mä oon ymmärtänyt. Tavallaan, jos nämä meidän toimet on, osoittautuu tosi pureviksi, niin, me, niin kuin, jos me päästään takaisin tavallaan hallittavaan tilaan niin, ja sitten taas testauksen kautta purettuun, niin sehän on tavallaan optimi, mitä on tässä. Mutta Kyllähän tämä on jo niin kuin, levinnyt niin laajalle, että se on hyvin vaikea nähdä, mit, mitkä olisi sellaiset keinot, että että et tavallaan saataisiin niin totaalinen stoppi, että tavallaan että kukaan ei olisi kenenkään tekemisissä ja sitten mitä siinä nyt sitten menee pari viikkoa, niin tavallaan kaikki, kaikki taudit olisi jollain tavalla podettu, jotka on olemassa ja sen jälkeen jatkuisi, mutta että se vaatisi niin, niin kuin, totaalista kaiken pysäyttämistä tällä, tässä nykytilanteessa. Mun se ei ole ihan niin kuin, sikäli tehtävissä, mutta tämä on mun niin kuin, ei, mm. ei alan, Alan no, mulla, mulla on ihan sama käsitys, enkä mäkään pidä spesialistina itseäni tässä, tässä asiassa, mutta se mikä tässä mietityttää ja nyt tietysti on korvat herkkänä tuonne Kiinan ja Hongkongin suuntaan, että mitä siinä tilanteessa, kun näyttää, että se on kertaalleen niin kuin saatu, jo rauhoittumaan, niin sitten kun ruvetaan purkamaan rajoituksia, avaamaan rajoja, ihmiset rupeaa taas enemmän liikkumaan, niin sitä kuitenkin jossain on edelleen, mm. ei ne pöpöt ole siitä niin kuin kuivunut pois, niin siinähän on just tämä vaara, että se lehahtaa sitten, sitten tuota uudelleen, että se taisi olla, Atte, kun sä kommentoit sieltä brittilehdistöstä niin, sitä, ajatu, niin, sitä ajatusta, että, että ne oli britit laskenut, että tässä itse asiassa voi olla tällä tavalla, että että tätä otetaan niin kuin sysäyksittäin vastaan ja sitten saadaan taas normalisoitua ja sitten ehkä se nousee uudelleen ja mennään taas sitten eteenpäin. Että, että. Joo, sehän oli se Imperial College paperi, niin joskus se sitten ollut kak, kak, kaks, mitä, 18 kuukautta, kun ne sitten tavallaan oli laskenut tältä, niin kuin tavallaan sitä, että mennään aina tehokapan mukaan, veivataan rajoituksia ylös alas, mutta tähän varmaan sitten komponenttina se, että jos meillä on niin kuin laajaa testausta, seurantaa tällaista, niin sillähän voidaan ikään kuin just... mä ymmärsin, että Kiinassa on vähän niin kuin jollain alueella nyt semmoinen, että sä saat vihreän, keltaisen tai punaisen leiman ja sitten sen mukaan sä saat niin kuin tehdä asioita, niin tämän tyyppinen Tämä on niin kuin haastavaa meillekin, koska ei meidän yhteiskunta on niin kuin rikattu, eikä meidän lainsäädäntö on niin kuin hirveästi mietitty. Se on tällaisten niin kuin keinojen mm. ja strategioiden, jotka on hyvin, sanotaan, uudenlaisia niin kautta, niin siinä on varmaan meidän miettimys, että miten se niin kuin mahdollistetaan mahdollisimman tavallaan hyvä. Tietyllä tavalla niin exit tästä tilanteesta, oli se sitten niin Häntä voi olla hyvin pitkä. Niin, tässä, on, tässä on se kysymys, mikä on mikä – on, tota, tai minulla on kaksi kysymystä tulee mieleen. Toinen ensin, että et, et kuinka selvästi – jos ajatellaan, että tällä hetkellä on jonkinlainen suunnitelma siitä, että mitä just tehdään tässä tilanteessa, mm. mutta just tämä exit-strategia, niin onko semmoista vielä olemassa vai, vai onko se silleen, että sitä sitten niin kun muokataan tilanteen etenemisen perusteella ja arvioidaan jatkuvasti. Mutta onko – onko, onko niin tällä hetkellä vielä jotain näkemystä siitä, että mikä, miten tästä niinku päästään yli? No tietysti nyt täytyy katsoa, mitä tässä on tapahtunut. No sika influenssahan ehdittiin saamaan sitten se rokote silloin, tuota, se oli yksi. Ja, ja, tuota, ja, sitten monihan nyt uskoo ja olen itsekin luonut semmoista optimismia, että, että, tämä on nyt tämmöinen sadan päivän taistelu, tuota, mutta se on juuri, juuri, näin, että jos meillä nyt sitten kuitenkin tuota niin vaikkapa 10 prosenttia väestöstä tarttuu tämä, niin silloinhan se tarkoittaa, että 90 prosenttia ei ole tarttunut. Niin mitä siinä tilanteessa, kun lähdetään purkamaan rajoituksia ja sitä kuitenkin vielä on jossakin, niin lähteekö se sitten tarttumaan taas seuraavaan 10 prosenttia vai onko siinä jonkunnäköinen semmoinen immuniteetti sitten, sitten tullut ja, ja en, en lähde nyt arvailemaan. Niin, tietysti niin kuin monta muuttuu, että meillä on se tautiin liittyviä epävarmuuksia, jotka ovat immuniteetin kesto käsittääkseni, ei ole ihan niin kuin vielä hyvä ja, ja niin kuin luonne. Sitten meillä on, on se niin kuin meidän kyky muodostaa tilannekuvaa, meidän kyky ikään kuin jo sen, että miten me nähdään, että miten nämä meidän niin kuin tarttuvuuteen osuvat toimet puree tällaisia, että on pikkasen ehkä aikaista sanoa, että nyt tähän näin ja sitten tehdään näin, että tässä on oikeasti tavallaan, voi olla, että jollain on hyvä strategia ja gameplani valmiina ja näin mennään, mutta tämä on niin kuin sitä, että, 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 se osin vähän niin kuin väkisinkin, ne, ne, monet elementit, jotka muodostaa sen mahdollisuuksien avaruuden tavallaan, ne niin on vielä ainakin itsen oman käsitykseni mukaan auki, niin sitten ei, ei, tota, ei ehkä voi niin kuin valmista, valmista, suunnitelmaa näillä, näillä lähtökohdilla vielä kauhean yksityiskohtaisesti tehdä, mutta ja sitten Sekin on meille niin kuin vielä osin musta kysymysmerkkiä, että mitä meidän, miten meidän yhteiskunta niin kuin reagoi tämmöiseen poikkeustilanteeseen sulkuun, joka on näin iso mm -hmm. ja näin kansainvälinen. Että tavallaan mitä, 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 niin kuin, mitä toisaalta, mitkä ongelmat alkaa kumuloitua, missä aletaan löytää luovia ratkaisuja ja tällaisia, niin ei, ei tämmöistä ole niin kuin tehty niin vaikea sanoa. Että, että se, se, että mitä ongelmaa me ratkaistaan, millä keinoilla, niin, niin siinä on niin, niin paljon epävarmuutta vielä, että ei, ei pysty niin kuin tavallaan sitä ihan valmista, valmista säveltää. Ja tosiaan ei, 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 edes siellä niin kuin Aasian maissa, jossa ikään kuin me monesti katsotaan, että on niin kuin tehty, niin eihän nekään ole vielä tässä vaiheessa siellä olla niin kuin valmis. vaikka siellä päästään purkaa mahdollisesti Kiinassa kovin pirajoituksiin, niin just se kysymys siitä, että ei siellä ole niin kuin ei siellä ole jotenkin käyty tätä koko hommaa läpi ja siellä on riski olemasta uudesta leviämistä ja näin, niin tässä on hirveän paljon asioita vielä auki. No, yksi yksi sellainen iso kysymys, kanssa tämä tuli tuossa noin äskeisemmin, äs äsken, puheeksi, on just tämä tehohoidon kapasiteetti. Eli onko tällä hetkellä jotain semmoista arvioa siitä, että, että tota, kuinka paljon tehohoitoa niin kuin pahimmillaan voitaisiin tarvita Suomessa ja, ja, mikä se kapasiteetti on, koska just musta tuntuu, että monia suomalaisia huolettaa se, että voiko täällä käydä samalla tavalla kuin Italiassa, jossa sitten taas se, se niinku terveydenhuolto on täysin ylikormittunut ja sitten taas lääkärit joutuu niinku, käytännössä suoraan sanottuna niin päättämään sen, että, että ketkä saa hoitoa, ketkä sitten jää henkiä, että ketkä että mikä, mikä on tilanne niin, Suomessa. Onko tämä lähettynyt sitten niin toimilla lisäämään, että jos tavallaan. On joo. Siis ja. nämä numerothan on helppo sanoa, mutta sitten taas se käytännön elämä on todellisuudessa niin kuin haastavampi ja vaativampi. Eli Suomessahan on niin sanottuja tehohoitopaikkoja ollut semmoinen kolmisen sataa, että hussissa 120, no siinä on mukana ymmärtääkseni myös lasten teho, mutta sitten taas jos verrataan vaikkapa Etelä-Karjalan keskussairaalaan, niin siellä oli sitten kuusi. No, no, sitten varmaan oli 12 jossain satakunnan keskussairaalassa ja mä muistan tyksin ajalta, että aikuisten teho oli 25 paikkainen siis tyksissä ja sitten oli erikseen lasten teho ja tältä ja, ja, eli noin 300 paikkaa on ollut siis se teho, mutta sitten on tämä käsite kuin tehovalvonta, joka on, on pikkusen niin kevyempi ja niitä on ollut sen 300 lisäksi niin kuin 200, niin silloin meillä on 500 sitten on, meillä on vielä muun tyyppisiä valvontapaikkoja. Meillähän on niin kuin neurologian yksiköissä ollut, ollut tuota, tietynlaisia ja muita. Ja sitten tuota, jos me pystytään nyt nimenomaan sitä kapasiteettia, joka vapautuu vaikkapa jostain tekonivelleikkauksesta tai muista, eli siis fyysisesti leikkaussalaja ja jakamaan vaikka tämmöiseksi väliaikaiseksi tehohoitoyksiköiksi ja muuta, niin tähän tämä on tämä laskema perustunut, että Suomessa pystytään niin kuin rakentamaan semmoinen tuhannen niin kuin tehohoitopaikan kapasiteetti. No tätä on sitten verrattu Euroopan eri maihin ja, ja jossain vaiheessa vähän niin kuin hälytti ainakin päättäjiä se, että, että me oltiin kuulemaan niin kuin Saksasta ihan hirveästi jäljessä, mutta sitten kun mä lähdin itse sitä katsomaan, niin sitä tuhatta vastaisi 15 kertaa suurimmassa väestössä Saksassa tietenkin 15 000. No heillä oli 23 000 siis jonkun tilaston mukaan, mutta heillä puuttui hoitohenkilökuntaa, mm. ettei ollut ihan kaikkiin, Ni, niin, siinä mielessä, ja se oli Euroopan korkein luku, että kyllä me siinä sitten sillä tuhannella paikalla niin kuin ollaan aika hyvässä tilanteessa, mutta eihän niitä kaikkia pysty missään tilanteessa niin kuin sitten käyttämään tähän koronaviruspotilaiden hoitoon, koska sairaalassa on kuitenkin, ja sitten yksi tärkeä luku vielä mä haluan sanoa, niin tuota, on se, että tuommoisista isoista päivystävistä keskussairaaloista, mitä tietysti yliopistosairaalatkin on, niin ö, nehän on siis tämmöisiä ympärivuorokautisia päivystyskoneita, Et 60 prosenttia siitä koko toiminnasta on tätä päivystystä ja tuota, siinä lähinnä nyt toivo on siinä, että nyt on tietyt muut taudit tai sairaudet vähentynyt. Kun ihmiset liikkuu vähemmän, niin tulee vähemmän tapaturmia ja itse asiassa kausi lässäti heti, kun ihmiset rupeavat käsiä enemmän ja ovat vähemmän tekemisissä ja kaikkea muuta, niin, niin tuota, mutta muuten siis ei, ei se ole niin kovin mittavaa se päivystävien keskussairaaloiden kiireettömän hoidon volyymi, eli tässäkin mä mainitsin näitä kaihia, tekonivelleikkauksia ja tämmöisiä, että, että, että ky, kyllä sieltä sit saadaan sitä lisäkapasiteettia, mutta ne on jo valmiiksi aika kuormittuneita päivitysyksiköitä, että kyllä siellä kovilla tullaan, tullaan olemaan. Onko mitään semmoista äh, kehitteillä tai suunnitteilla, että sitten lähettäisiin jotain tämmöisiä niin kuin ihan äh, niin kun telttasairaaloita pystyttämään tai sinne, että, että, niin kun, että otettaisiin käyttöön ihan kokonaan uusia paikkoja, että ei pelkästään resurssoitaisi niitä olemassa olevia, vaan silleen, että pistettäisiin ihan uusia sairaaloita pystyyn ja jotenkin hyvin pikasella tahdilla koulutettaisiin lisää henkilökunta asettaa tähän näin. No, mä sanoisin että mä en itse ole nyt tällä hetkellä ihan niiden suunnitelmien päällä, mutta kun nyt katsotaan, niin Ruotsissa jo tehdään tätä, että ihan tiedusvälineiden pohjalta, niin Upsalassa niin kun armeija pystyttiin niin sanottua kenttäsairaalaa ja oliko Göteborgissa joku iso tila otettu käyttöön, joku urheiluhalli, johon hyvin harvakselta oli laitettu mm. sitten sairaalapaikkoja ja Kiinahan rakensi niin kuin massiivisella vauhdilla sitten tuota tämmöisiä väliaikaisia sairaaloita, eli Mä sanon näin, että mulla on niin kuin vankka usko siitä, että Suomessa siis on suunnitelmia olemassa, mutta vielä nyt ihan ei olla niin kuin realisoimassa niitä, niitä suunnitelmia sitten. Ja, ja totta kai, jos nyt sanotaan ihan näin avoimesti, että jos nyt ihan kaikkiaan semmoinen totaalinen massiivinen, että jos yhtäkkiä niin kuin sanotaan 20 000 ihmistä tarvitsisi tämän sairauden takia samalla viikolla sairaalahoitoa, niin kyllähän se olisi sitten ne olosuhteet kovin erilaiset kuin mihin me ollaan totuttu meidän niin kuin nykyisessä sairaalahoidossa. Mutta kaikki tähtää siihen, että näin ei kävisi. Joo, epätohon siis just tämä, että tavallaan et, ei vaikea lähteä kommentoimaan yksityiskohtia jossain varautumisvalmiussuunnitelmissa tällaisissa, mutta et, totta kai se on ja just näin, että tilanne elää tilanteen mukaan ja on, on niinku kykyä toimia. Ja ikään kuin just näin, että varmaan sieltä löytyy se komponentti ikään kuin laskea sitä palvelun tasoa ikään kuin sen mukaan, mikä on sitten tarve ja näin, mutta kyllä, minulla mulla on sinänsä ihan kova luotto niin terveydenhuoltojärjestelmään että, ja ihmisen taustallisen suhteen, että asioita oikeasti mietitään ja on valmius tehdä, tehdä niin kuin toimivia ratkaisuja sikäli kuin tilanne niitä vaatii. Joo. Yksi, yksi semmoinen strategiaan liittyvä ö, asia on viestintä. Niin miten te arvioisitte sitä, että ö, tai ehkä voisi kysyä pikemminkin näin päin, niin onko tällä hetkellä jotain, jotain niin kuin strategiaa sen suhteen, että miten tästä tilanteesta ää, sit tullaan viestimään kansalaisille? No mä sanoisin näin, että nyt me eletään niin erilaista maailmaa kuin vielä 25 vuotta sitten. Että mullahan on työhistoriassa semmoinen vaihe, että, että mä olin siinä Estonia-operaatiossa sen meripelastuksen johtoryhmän jäsen ja vastasin tietyllä tavalla niin kuin niistä lääkintäpalveluista. Se liittyy läänilääkärin toimenkuvaan, missä mä olin aloittanut kolme viikkoa aikaisemmin silloin ensimmäinen syyskuuta 1994 ja tuota, niin, niin silloinhan mä huomasin, että esimerkiksi Commodore Tiilikainen, joka johti sen operaation, niin hänhän piti kolme kertaa päivässä äh, niin kuin tiedotustilaisuuden. Koko maailman kansainvälinen lehdistö oli, oli Suomessa ja Turussa, Turussa silloin. Ja, ja, tuota, ja ja mä jotenkin ajattelin, että niin ylimmän johtajan työnä. Silloin näytti minusta siltä, että viestintään menee ihan hurjasti aikaa, mutta se oli varmasti ihan oikein. No tietenkin se kesti niin kuin viikon, se kesti siitä tiistai- ja keskiviikon välisestä yöstä siitä oikeastaan se suurin mielenkiinto sinne viikonvaihteeseen, jolloin se hylky löytyi. Mutta siis, että viestintä on äärimmäisen tärkeää ja nyt me eletään toisenlaista aikaa ja meillä on, meillä on sosiaalinen media ja sitten täällä on niin moninaisia ulottuvuuksia. Esimerkiksi äsken eduskunta keskusteli tosi hyvin, keskusteli runsaan tunnin siitä koulujen sulkemistrategiasta. Tässä on tämä koulu ja opetus, sitten tässä on tämä terveydenhuolto, tässä on tuota nämä elintarvikehuolto. Tämä on nyt, tämä on nyt niin, kuin niin moninainen ja kaiken kattava, niin tätä ei voi nyt ajatella, että kolme kertaa päivässä joku sama naama aina ilmestyisi vakavalla naamalla kertomaan niin kuin viimeisen totuuden kansalle, vaan tässä nyt väistämättä viestiöitä on paljon ja siitä taas on kyllä tullut palautetta, että se sitten on näyttäytynyt tavalliselle kansalle vähän niin kuin sekavalta ja ristiriitaiselta, kun tuota, niin ihmiset on painottanut ehkä eri asioita, vaikka perusviesti on voinut olla sama. Joo, hyvä, hyvä puheenvuoro. Ehkä just se, että, että kyllähän nyt siis OO on monia strategioita, on, on niinku, asioita tehdään. Meillä on nyt just tänään käsittelyssä olleessa lisätalousarviossakin on ihan viestintää kohdennettuja ja asioita, mutta että olennaista siinä on just se, että se mediakenttä on hirveän moninainen ja vastauttajatahot on moninaisia, mutta myös se, että meillä on tosi eritasoisia viestejä. Että ehkä se yl ylätasoisin viesti tällä hetkellä on ollut se, että meidän pitää rajoittaa sitä taudin etenemistä, se rajoittaa sosiaalisia kontakteja. No mun ymmärryksen mukaan tämä on itse asiassa mennyt aika hyvin ihmisen läpi. Et, et varmaan on niitä niin kun, ö, sit matkataan Lappiin tai on vähän epäselvää, että mitä se käytännössä tarkoittaa ja näin, mutta mut se on niin kun se ja sitten se pitäisi ottaa kaikessa huomioon. Sitten on niitä niin yksittäisiä että, okei, että voinko minä viedä, no, ei ole lapsia, mutta että voinko niin tavallaan tehdä joku asian äksyyt se, että mitkä ne säännöt siihen on, mikä on... Ö, millä tavalla mä oon vaikka yrittäjänä, mitä mä saan tehtyä. Sitten on niin huolehdittavaa, että ne niinku yksityiskohtaiset viestit, jotka koskettaa jotain porukkaa, ne menis mahdollisimman selkeänä läpi. Ja on väistämättä, että tämmöinen tilanne on aika kaoottinen, kun se on niin nopea. Siis, niin sieltä tulee semmoista, tavallaan, että, että saadaanko oikea, oikea asia oikeille ihmisille ja näin. Ja sitten samaan aikaan pitäisi huolehtia siitä, että se on niinku avointa, luotettava ja esimerkiksi niinku tilannekuva on semmoinen, että siitähän välillä on nyt tullut kritiikkiä, että onko se oikea ja mihin se perustuu ja näin, sitten vielä pystyisi ikään kuin käymään sitä niinku vuorovaikutteista dialogi yleisön kanssa rakentaa luottamusta. Siinä on hirveän paljon niinku komponentteja samaan aikaan tehtävänä, niin ei ole ihme, jos siitä tulee välillä vähän sanomista, mutta Tämäkin on sellainen asia, että sanoit jälkikäteen, että jälkikäteen me nähtiin, että onnistuttiinko viestinnässä, koska sillä viestinnällä on funktio, joka on niin kuin ikään kuin edesauttaa tätä, tautia vastaan taistelua. Ja se on tavallaan niin kuin, sen tuomio tulee sitten siinä kohtaa, kun, tästä on joskus selvitty, että, että siinäkin niin kuin tietynlainen, kun sitä arvioi, arvioi koko viestintää, niin tosiaan sen, sen niin kuin moninaisuus – tekee siitä, että on aika vaikea sanoa niin kuin yksittäistä, että onko se onnistunut tai ei. Joo, että se mikä, se mikä tulee tuosta viestinnästä mieleen, just mitä sanoit, että niin tämä avoimuus ja luotettavuus, niin sitä on mediasta lukenut, että, että jotenkin tuntuu siltä, että, että ainakin mitä niin kolumneissa on kirjoitettu, että toivottaisiin, että, että viranomaisviestintä jotenkin olisi, olisi avoimempaa ja, ja niin kerrottaisiin sitä, että, että jos on joku tietty arvio, niin että mihin se perustuu ja, ja jotenkin niin tuotaisiin. Mä tav, tässä on tietynlainen dilemma, koska mä, mä toisaalta ymmärrän sen, että silloin kun on kriisi akuutesti päällä, niin silloin se ykkösprioriteetti on se, että miten, miten me selvitään siitä kriisistä mm. ja sitten voi ajatella, että tämä viestintä ikään kuin tulee sitten niin sit jälkijunassa. Mutta sitten toisaalta voi myös miestiä sen, että, että koska nykyaikana on just, on just sosiaalinen media ja voi sanoa, että, että että et meillä on paljon ihmisiä, jotka on tietokoneen mm. ääressä ja muutenkin niin kuin, vaikka, vaikka ei olisi asiantuntijoita, niin on valmiita mm. ottaa selvää ja pyrkiä hakemaan informaatioita. Että et, et sitten, että jos, jos se viestintä on, on avointa, niin silloin myös tätä, voisiko sanoa ikään kuin, että tätä ongelmaa tai kriisiä tai niin ratkaisu jollain tavalla pystytään sit myös joukkoistamaan. Ja, ja sitten voi ajatella myös, että onhan se myös niinkin hyvä, että, että jos nyt vaikka olisi niin, että jostain syystä sit hetkellisesti vaikka poliittisten päättäjien ää, se, se niin tilannekuva ei sitten taas vastaiskaan ihan mitä se on todellisuudessa, niin silloin, että jos se viestintä on avointa, niin silloin taas iso yleisö pystyy ehkä helpommin sitten taas huomaamaan sen ja välittämään sen viestin taas päättäjille, että et, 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 et tässä on niin puolensa ja puolensa. Kyllä ja tässä oikeastaan se tuossa oman puheenvuoronsa lopussa äsken sanoi, että tässä kriisissähän viestintä on nyt osa tämän kriisin niin kuin ihan sitä hoitoa, koska tuota mm. viestinnän kautta vaikutetaan ihmisten käyttäytymiseen, että tämä mun esimerkki sieltä Estoniasta, niin siinähän viestinnän funktio oli ihan muu, että sillä tavalla niin kuin kerrottiin jo tapahtuneesta tosiasiasta ja, ja muuta tällä tavalla, että tässä nyt on todella niin kuin tärkeää, että ne viestit on selkeitä ja, ja ymmärrettäviä ja Siltä. Niin, niin se on, to, to, on, to on se on tosi keskeinen pointti, koska just, että jos, jos, halutaan vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen, niin silloinhan on just tosi tärkeää kertoa se, että jos, jos, jos päättäjät sanoo, että hei nyt me halutaan tai toivotaan tai päätetään, että te toimitte tietyllä tavalla, niin silloin myös pitää osata viestiä hyvin se, että Miksi? Miksi? Joo, joo, joo. ollaan, että ihmiset haluaa aina tavallaan sinänsä perustelu siitä, että no niin, että, öö, joo, Minusta tavallaan se on ihan osa meidän niin demokraattisen yhteiskunnan toimintaa, on että lähtökohtaisesti joku tieto on, on olemassa, niin se on avointa ja, ja näin. Tässä, ja, ja omasta puolestani minusta niin se on ihan hienoa, miten, mikä määrä ihmisiä on tavallaan innostunut analysoimaan tätä ja katsoa sitä kuvaa. Sieltä voi tulla ei, ei, niin tavallaan semmoisia, että ahaa, että hei, tämäkin asia näin. Mutta sitten pitää myös niin huomioida se, että sitten niin just siellä, on the ground siellä niinku eturintamassa etu, etu tavallaan, tai siellä, mistä asiaa ratkotaan, niin se konteksti voi olla vähän erityyppinen. Siellä on tietyt rajoittimet tekemisessä, siellä on tällaista asia, että vastasi, niin, sitä, niinku, sitä, on vaikea sieltä etäältä tavallaan nähdä sitä tavallaan operatiivista tilannekuvaa, niin sekin on hyvä huomioida, kun sitten tekee johtopäätöksiä ja sitten esimerkiksi niinku, tota, mitä viisastelee tai sanoo, että miten pitäisi asioita tehdä tai näin, niin musta se on nyt muodostumassa itse asiassa ihan silleen fiksuksi, että meillä on niinku hirveän avo, äh, aktiivinen määrä ihmisiä tämän, niinku pohtimassa tätä asiaa ja se niin kuin tavallaan tämän, tämän kansalaiskeskustelun ja päätöksenteon kannalta, niin tuntuu tiivistyneen sillä tavalla. Must, musta en mä näe siinä, että siinä on joku railo tai jotenkin sen tyyppistä, sen tyyppistä tällä hetkellä. Et, et, tota. Sitten on aina jotain tiettyjä yksittäisiä asioita voi olla, missä sit vaikka tämmöiset yksityisen suojat ja tämmöinen, niin kinnaa siellä, että et, et siellä on hyvätkin syyt, minkä takia joku tieto ei ole vaikka julkista. Joo. Nyt musta tuntuu, että me ollaan aika hyvä tähän paketti, paketti saatu kasaan, ja noin nahotushaikakin on loppumaisilla, mutta onko teillä vielä jotain semmoista, mitä nyt tekisi mieli vielä sanoa tähän ihan loppuun? Tässähän on aina sanottu, että kyllä tästä selvitään tuota, ja ei se nyt ole mikään klisee, vaan äh, mulla on ihan semmoinen olo, että jotain Erinomaista tässä suomalaisessa yhteiskunnassa on sellaista, että me ehkä vähän niin kuin paremmin selvitään tästä kuin keskimäärin. Enkä viittaa niin meidän terveydenhuoltoon, vaan koko meidän niin kuin sekä kansalaisyhteiskuntaan että tietynlaiseen järjestäytyneisyyteen. Tai onko se vaan sit sitä, että me asutaan etämällä toisistaan, niin, niin tuota, mulla on niin kuin semmoinen toivo päällä koko ajan. Mä, mä, kyllä mä kans haluan, haluan tähän tietynlaiseen vähän niin toivoa ja optimismiin. Tota, sen suuntaan, suuntaan, mennä. Mä vaan sanoa, että tässä on kyllä se, että tässä kun analyyseja tehdään, funtsitaan näitä asioita, niin päivät on pitki, viikot on pitki, että tässä tullaan koko ajan viisaammiksi ja tavallaan osa tästä ilmiön luonteesta on sitä, että se kestää. Niin tota, voi olla, että me viikon päästä oltaisiin täällä, niin me hieman toisia asioita, who knows, et, et se pitää se, tota, se on niin jännä nähdä, miksi tilanne kehittyy ja tässä ollaan niinku sellaisen, yhteiskunnallisen kokeen päällä kautta linja, että on vaikea vielä, vielä niin kuin nähdä, että mitä kaikkea tästä seuraa ja minkälaisiin asioihin ja mikä toimii ja mikä ei ja mitä tapahtuu. Niin ei auta, kun, kun tota, koittaa aina tosiaan niin kuin robustisti tehdä fiksuja juttuja sen hetken parhaan tiedon päällä. Joo, ja syyllisiä ei vaan ratkaisuja, eikö näin? No näin just. Kyllä, Joo. Hyvä. Hei, kiitoksia meidän molemmille vieraille ja kiitoksia taas katse- katselijoille ja kuuntelijoille. Muistakaa laittaa kommentteja, eli kertokaa mitä te itse ajattelette. Ja meillä on taas jaksoja tulossa samasta aiheesta vielä lisää ja ensi kertaa. Yes, kiitos. Moi.